Ja tervetuloa Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Mä oon pelinjohtajanne eli Ilmari täällä ja mä en edes vielä tiedä minne me tänään todella tullaan matkaamaan. Mulla on kanssani pöydässä 4 pelaajaa, jotka selvittää kohta nopanheittojen myötä, riittääkö heidän hahmon kyvyt niihin tavoitteisiin, johon me koitetaan tässä nyt improvisaation ja roolipelin keinoin pyrkiä. Otetaan semmonen 1 lause kultakin, että kuka olette ja mikä fiilis? Mä oon Helmi ja mä oon aivan täpinöissäni, en malta odottaa. Mun nimi on Valtteri ja mä koen olani hyvin itsevarmaksi, koska mä oon harjoitellut tänään peilin edessä nameleonilainen. Tosi hyvin. Kiitos. Mä oon AV ja mun kämmenet hikoo jo nyt, vaikka me ei olla aloitettu. Mä en tiedä, mitä tulee tapahtumaan. Mä oon Antti ja mä oon viettänyt viimeiset 3 yötä teltassa, niin nyt mä oon valmis tämmöisiin henkisiin seikkailuihin näiden fyysisten seikkailujen sijasta, että katsotaan mihin päädytään. Ja sittenhän me aloitetaan meidän henkinen seikkailu saman tien, koska luvassa on Merheal raudoittajat. On aikainen aamu. Te olette ratsastaneet vajaan viikon Minuarien sodan polttamien alueiden poikki. Te olette nyt Nameleonin pohjoisen valtakunnan itärannan alueella, joka kärsi pahiten taianomaisen Minuarien vihan. Te olette ohittaneet jo useamman kylän mustuneet rauniot, mutta te olette matkalla kylään, tai pikemminkin pieneen kaupunkiin, joka on jälleen rakennettu ainakin osin tämän lyhyen 4 kuukauden aikana. Te kuulette jo kaukana meren pauhun. Te olette saapumassa joen vartta pitkin satamakaupunkiin nimeltä Davrenin torni. Tuulen tuoma merisuola on aika tervetullut haju, sillä te olette viettäneet tunkkaisen tuhkan keskellä jo useamman päivän. Kurkku käheinä, mutta nyt te olette saapumassa kaupunkiin, ja ei mihin tahansa kaupunkiin, sillä täältä kaupungista on kuljetettu Jokivälin kylään parannustaikuuskäärö sekä kellastunut sivu, joka aiheutti täysin kokemattoman haltijataikojan käsissä merkillisen vehreyden kasvun, jonka jälkeen pedot uhkasivat kylää. Te olette tuhonneet pedot, tämän vehreyden ja taian käyttäjät, mutta nyt te olette ottamassa selvää, että ketkä Davrenin tornin kaupungissa ovat välittäneet nämä taikatekstit ja piilotellaanko niitä kaupungissa enemmänkin. Kun teidän ratsastamanne tie kiemurtelee jyrkkään kalliorantaan, te näette kielekkeellä osin tulesta sulaneen kivilinnan, jossa yhä näkyy tämän kaupungin kohtaama Minuarien tulen viha. Sen ympärillä leviää mustia perustuksia, joiden lomaan rakennetaan jo uutta puutalokaupunkia. Korkea kotkan kirkaisu repii ilmaa, kun merikotka Kivinokka raportoituaan raudoittajien tornille liitää takaisin teitä ja laskeutuu Gustavin kädelle. Se on käynyt pääkaupungissa ja toimittaa raudoittajien tornilta jalassaan kääröä, joka on sinetöity raudoittajien savuavalla nyrkillä. Hyvää työtä, Kivinokka. Ja Gustav kevyesti silittää Kivinokan harmaata nokkaa, kaivaa taskustaan vielä suhteellisen tuoretta riistaa, joka on hieman ehkä päivettynyt hänen nahkalaukussaan, mutta Kivinokka näyttää nauttivan sen siitä huolimatta. Pidähän silmäsi tarkkana ylhäällä meille. Ja Gustav päästää Kivinokan takaisin lentoon. Ja käteesi on jäänyt käärö, jonka Kivinokka on tuonut. Pysähdytään hetkeksi.
Ja Gustav ohjeistaa omaa hevostaan tekemään semmoisen pienen kierähdyksen ja ohjaa koko ryhmänsä tien viereen. Kuten näimme jo viime kerralla, me olemme koko ajan jatkuvan uhan alla. Taikuus voi olla kaikkea, mutta se on ennen kaikkea vaarallista ja tappavaa. Ja viime kerrallakin meille olisi voinut käydä kelle vaan meistä huonosti. Ja tästä syystä Gustav näyttää omaa harmaata raudoittajaketjuaan. Että jos tämä ikinä tippuu maahan taistelussa, niin tämän ryhmän on silti jatkettava. Yhden teistä minä tarvitsen vararyhmän johtajaksi. Mutta ennen kuin teen tämän päätöksen, minä haluan antaa teille kaikille mahdollisuuden näyttää, onko teistä siihen. Gustav pitää kädessään tätä avaamatonta sinettikirjettä. Eldrid ottaa kirjeen vastaan. Eldrid, sinä toimit nyt ryhmänjohtajana tässä tehtävässä. Näytä, mihin sinusta on. Minä näytän. Joten muut, ryhmänjohtaja tänään on Eldrid. Tämä koskee myös minua. Mutta jos tilanne näyttää siltä, että se lähtee käsistä, niin silloin minä tulen väliin. Asia selvä. Eldrid hän tekee aina ihan niin kuin sinä sanot. Hän hyppäisi varmaan kaivoonkin, jos johtaja sitä vaatisi. Ja nyt hän on meidän johtaja. Kyllä. Hän osaa seurata komentoketjua, joten hän tietää, kuinka ottaa vastaan komentoja ja näin ollen myöskin, kuinka antaa niitä. No, sittenpä minä teen ihan niin kuin hän sanoo. Älä huoli, Niel, sinäkin saat oman vuorosi. Minulla ei ole mitään tätä vastaan. Tietenkin. Luonnollista. Tuleeko meillä omat vuorot? Kyllä. Joten Eldrid, mikä on seuraava liikkeemme? Mitä teemme? Eldrid avaa käärön. Ja sisällä on Aevarin raudoittajien komentajan sanat. Jos tutkitte Davrenin tornia, aloittakaa olemalla yhteydessä linnan voutiin. Kaupungissa on myös haltijayhteisö, joka on syytä tarkistaa. Huomioikaa tehtävää suorittaessa myös seuraava uusi asetus. Jokainen tehtävällä raudoitettu minuar on toimitettava tästä eteenpäin raudoittajien tornille Nidarhiniin, elävänä tai kuolleena. Kuulitte kaikki, mitä käärössä luki. Joten eiköhän lähdetä suoraan linnan voudin luokse. Sopii minulle. Keskusta. Menemme. Te jatkatte hevostenne kanssa saapuen tätä tietä alas kielekkeen laidalle rakennettuun Davrenin tornin kaupunkiin, jonka päädyssä kielekkeellä on Davrenin linnaksi kutsuttu kivilinna, jonka sivusta laskeutuu myös jyrkkä kivinen rinne alas satamaan, joka on ikään kuin pienessä kallion poukamassa piilossa lähellä kuohuvaa vesirajaa. Kaupunki kuhisee rakennustöissä olevia ihmisiä. Mustuneiden raunioiden lomassa kohoaa uusia taloja vaaleammasta puusta. Kärryillä kuskataan sorakiveä ja hiekkaa peittämään tummuneita, taian jättämiä kraatereita. Te huomaatte myös, että siinä missä tämä satama, joka on rakennettu hieman alemmas kielekkeen laidalle, niin se on säästynyt tulelta, mutta se ei suinkaan ole ainoa paikka. Toinen tulelta merkillisesti säästynyt kortteli on sammaloituneen kivimuurin sisälle
rakennettu sirojen harjakattoisten puutalojen kokonaisuus, joiden keskellä kasvaa 3 suurta puuta. Ja te myös huomaatte, että suurin osa näistä työssään olevista ihmisistä kiertävät tämän paikan, vaikka te näette jotain väkeä hieman syvällä sen muurien toisella puolen. Te kuitenkin saavutte sataman yläpuolella kielekkeellä kohoavaan kivilinnaan. Muurit ja rakennukset on täynnä tummia reikiä, joissa näyttää kuin kivi olisi sulanut, pakkautuen ikään kuin tummaksi massaksi. Mutta sen perustuksien sisällä on edelleen muutamia paikkoja, jotka ovat suojassa kylmältä merituulelta. Ja te ohitatte muutamat kruununkaartin jäsenet, jotka samantien tekevät teille kunniaa ja väistävät. Yksi heistä saattaa teidät tämän linnan päätyyn suureen rakennukseen, jonka päässä kohoaa korkea kivinen tornin perustus, joka on täysin sortunut, mutta jonka sisälle on rakennettu puusta uusi majakkatornia muistuttava rakennelma, josta tämä kaupunki on saanut nimensä. Te päädytte tähän rakennukseen tornin tyvessä. Jyrkät portaat ja suuret kaksoisovet avautuu korkeaan eteishalliin. Sulanut kivikatto on tuettu uusilla parruilla. Tuuli ujeltaa muutamasta syvästä halkeamasta seinässä, mutta huoneen päädyssä, lähellä rätisevää tulisijaa, kohoaa pöytä tuoleineen, ja teidän saapuessanne muutamat kruununkaartin jäsenet asettaa kaupungin kartan ja olutkannun tuoppeineen. Ja pöydän takana odottaa linnan vouti, joka on erikoislaatuinen näky Nameleonissa, sillä hän on nainen ja peikko, mikä on erikoinen yhdistelmä näin arvostetussa asemassa. Tämä järkälemäinen hahmo on peikkojen tapaan hailakan vihreä, kasvot litteät ja niistä tarkkailee oranssit viirusilmät. Yllä on paksu, vuorellinen takki peittämässä nahkahaarniskaa. Ja hän nyökkää, kun te saavutte sisään. Valra Särki, linnan vouti. Asettukaa pöytään, raudoittajat. Täällä varmasti tarvitaan teidän kaltaisianne erikoissotureita. Mikä tuo teidät Davrinin tornille? Meidän tietoomme tuli, että täältä oli lähtenyt, täältä on peräisin eräs käärö ja kirjan sivu, jossa oli taikuu tai jotain velhoihin liittyvää, joka aiheutti tuhoa edellisessä kylässä. Vai niin? No, minä luonnollisestikin, jos olisin tiennyt mistään tällaisesta taianomaisesta, olisin ilmoittanut teille itse, mutta no, tietysti minä olen käytettävissänne, voimme tarkistaa asian ja no, minä voin kertoa sen verran, mitä tästä kylästä tiedän. No, se mitä tästä on jäljellä, niin näette sen ympärillänne. Sota oli meille kova, niinhän useimmille. Mutta me pärjätään, me rakennetaan. Ainoa pieni sivujuonne tässä kaikessa on tietysti ollut, no te varmaan näitte sen yhden korttelin, joka ei ollut palanut. Haltijat. Ja hän katsoo erityisesti Gustavia ja tämän vihertävien hiusten lomasta kohoavia, suipponevia korvia. Sen verran mä haluan sanoa sullekin, että sä et tuu saamaan täältä lämmintä vastaanottoa. Kaikki muu paloi, mutta jotenkin toi kaunokortteli tuolla pysy pystyssä. Sen jälkeen ei ole haltijoista paljon tykätty ja kyllä mä ymmärrän miksi. Mulla menee kruununkaartin kanssa suurin osa ajasta pelkästään siinä, että mä koitan estää ihmisiä lynkkaamasta tota kylää. Just tällä hetkellä me ei tarvita enempää sellaista vihanpitoa. Mutta on meillä muutama muukin tapaus ollut tässä hiljattain. Ja nimittäin mä en tiedä mistään taikateksteistä tai kääröistä, mutta yksi salakuljettaja laiva täällä oli, minkä mä koitin kaartin ratsialla käräyttää. Se oli liikkunut vähän epäolennaisina aikoina, se rahtiluettelot oli täynnä aukkoja.
Mä sitten laitoin kruunun kaartin tekemään pienen ratsian aamuyöstä, kun se taas saapui Satapurresta satamaan. No, koko laiva leimahti liekkiin. Ihan sen Siljan tien. Mä en tiedä mitä se on mahtanut kuljettaa, mutta jotain kai polttoöljyä tai vastaavaa mustan pörssin kamaa kenties. Tai sitten jotain hyvinkin muuta. Mä voin näyttää teille hylyn, mutta kauheasti mitään muuta todistusaineistoa siitä palosta ei jäänyt. Ehkä mä suosittelisin jututtamaan muutamia henkilöitä ympäri kylää, kattoo mitä ne tietää. Kaikki taianomainen tietysti, niin kyllähän me kaikki tiedetään, että jos ei se ole peräisi velhominuareilta itseltään, niin no, ihmiset ei osaa taikoa, että kyllä mä katsoisin sillä syyttävällä sormella tonne Kaunokortteliin päin. Valra, oliko se? Valra, kyllä. Miksi satama säästyi? Satama, en mä tiedä. Ehkä se oli vaan suojassa tuulelta tai tulelta tässä tapauksessa. Ehkä. Ja rahdista ei jäänyt minkäänlaista todistusaineistoa jäljelle. No ainoastaan semmosia vanhoja palaneita arkkuja. Ja niiden sisältö yhtä lailla tuhkaa. Ei tosi jäänyt mitään, nyt kun mä mietin sitä polttoöljyteoriaa, niin ei kyllä ollut kauheasti mitään pulloja tai siruja tai sellaista. Eli tuhkaa, mahdollisesti tekstiä, ei muun muassa metallia, puuta. No ei juurikaan niiden arkkujen sisällä, vaan sellaista hienosta tuhkaa. Ja kukaan ei siis sytyttänyt paloa? No mä en tiedä mitä siellä tapahtui, kun mä en itse ollut laivassa. Mä vaan näin kun se leimahti ja sitten kun me juostiin paikalle, niin kaikki piruparat oli jo siellä palaneet poroksi. He eivät siis hypänneet laidan yli. Se tapahtui niin nopeasti, että kukaan ei olisi kyllä ehtinyt. Niin nopeasti, että tehdi laidan yli. Aivan. Ja arvopapereiden kuljettamiseen ei tarvita salakuljettajan laivaa. Yksi henkilö pystyy kuljettamaan niitä, joten jos siellä oli jotain, mahdollisesti jotain tuhkaa, johonkin kirjoitusmateriaaleja, niin tämä kyllä haiskahtaa taikuudelta aika kauas. No, sanokaa vaan, jos multa tarvitsette jotain. Mulla on semmonen pari tusinaa kaartilaisia vielä, ketkä mä oon kerännyt vahtimaan kaupunkia, niin me ollaan käytettävissä. Itse asiassa yhden kaartilaisen, jos voisit kutsua paikalle, minulla olisi eräs pyyntö. Brev. Hän viittoo kädellään ja siellä reunassa ollut nuori mies, ruskea nahkahaarniska, sininen puoliviitta ja keihäs saapuu paikalle ja nyökkää. Minä tarvitsen uuden nahkaharniskan. Vanhani hajosi, kun tein raudoittajan hommia, joten sinä varmaan pystyt antamaan tuon ylläsi olevan. Tämä nuorukainen katsoo tätä voutia, joka... No, kyllä meillä on niitä varastollakin, että... Tämä olisi erittäin avuliasta, koska minunkin harniskani tarvitsee hieman päivitystä tai sitten kokonaan uusi harniska ja tarvitsisin myös varsijousen. Ja miekka voisi tulla myöskin kysymykseen. Tai ehkä monta tikaria. Niin, eiköhän nyt vain korjata rikkinäiset varusteet, korvata ne. Brev saata heidät varastolle ja raudattajat ottaa mitä he tarvitsee. Kuitenkin muistaen, että me ollaan hiljattain kohdattu aika paljon täällä ja varusteita ei meilläkään ole liiemmin. Mutta tietysti meidän velvollisuus on auttaa. Eli ja samalla hetkellä halkeamasta seinässä suhahtaa kiven järkäle, jonka ympärille on kiedottu jonkinlainen ikään kuin käärö paperia. Miten isokin? Ehkä sellainen, että täytyy kaksinkäsin heittää, että sen saa sisään. Ja samassa kaikki on vähän jännittyneinä. Valra viittoo muutaman kaartilaisen vielä huoneen reunalta tarkistamaan ulkopuolelta. Mutta muuten on hiljaista. Käärö, kuka ottaa? Antakaa kun minä otan. Sinähän olet se johtaja. Gustav samaan aikaan juoksee sinne raolle ja yrittää katsoa, että näkisikö mitään, mistä se heitto olisi tullut. Riittääkö Gustavin havainnointi paljastamaan hänelle jotain, mikä muilta jää huomiotta?
ei riitä, mutta Gustav käyttää hänen puolihaltijakykyään. Pitkäaikainen virtuoosi, ja hän pystyy puskemaan ilman ottamatta mitään taakkaa sellaisissa asioissa, missä hän on erittäin hyvä, joten Gustav vetää hiuksensa taakse niin, että hänen puolihaltijakorvansa näkyvät ekstra tarkkaan ja että hän pystyy käyttämään kaikkia aisteja mahdollisimman tarkasti. Ja ei silti riitä. Huomaat, että kuka ikinä on kiven heittänyt on poistunut, kadonnut näkyvistä täysin. Samaan aikaan Eltrid kumarrut avaamaan käärön kiven ympäriltä, jossa lukee: luulette tukahduttaneenne taikuuden tulen, mutta mitä enemmän sorratte, sitä kuivemmaksi luonto käy, ja pian metsäpaloon tarvitaan vain yksi ainoa kipinä. Ja allekirjoituksena näet pitkän riimun, joka näyttää spiraalilta, johon yhtyy 3 kaarevaa viivaa, ja nämä viivat leimahtavat liekkiin edessäsi. Ja seuraava luku kertoo, miten tilanne jatkuu. Sillä hetkellä, kun riimu alkaa liekehtiä, niin Aurelio ja Niall, Gustav, teillä on sekunnin murto-osa aikaa reagoida. Ehdittekö te tehdä mitään? Mä heittäydyn jonkun semmoisen pöydän taakse. Aurelio? Heittäydyn pöydän alle. Niall? Jään katsomaan liekkejä. Ja seuraavaksi Niallilla ja Eltridillä, riittääkö teidän ketteryys haitalla, kun tämä riimu räjähtää valtavan paineaallon seurauksena, hukuttaen hetkeksi huoneen tuliseen pyörteeseen? Eldridillä ei riitä. Ei riitä. Siinä tapauksessa te heittäydytte maahan kasvot kipristelevinä 4. asteen höyryävistä palovammoista. Te olette saaneet syvän haavan ja huimauksen taakan, koska teidän korvanne soivat kipeää sointia. Ja Niall, tämä tuli edelleen väreilee lämpönä, vai tuleeko lämpö sisältäsi? Riittääkö tahdonvoimasi keskittymään itseesi? Ei riitä, mutta Niall puskee. Hän on raivostunut ja yrittää uudestaan. Riittää. Saat juuri viime hetkellä, kun lämpö pakkautuu kuumaksi poltteeksi käsiisi, puristettua kätesi yhteen niin, että ulkopuolisen silmille niistä nouseva höyry näyttää olevan vain jälkeä tästä räjähdyksestä. Te näette myös Linnan Voudin, joka on myös ketteryydellään onnistunut välttämään suurimman räjähdyksen, ja te huomaatte, että tämä taikuus suorastaan höyrystyy pois hänen ihonsa reunalta. Hän on kohottanut liekehtivän tuolin estääkseen tätä liekkiä saavuttamasta itsensä, ja hän alkaa käheästi karjua: no niin, kruununkaarti, aseisiin, ulos, etsikää, kuka heitti kiven, missä viholliset ovat, varautukaa taian käyttäjiin. Ja hän silmäilee teitä, miten te toimitte. Gustav kääntyy katsomaan Eldridia hyvin odottavasti. Eldrid on tuskissaan, mutta pyrkii tarkkailemaan ja kysyy, ovatko muut kunnossa. Niall ei vastaa. Hän on kasvot käsissään kohti maata. Hän ei pysty nousemaan. Täysin kunnossa. Gustav kävelee Niallin luokse ja vähän silleen ronskisti, mutta silleen tosi isämäisesti nostaa, niin kuin pikkupojan nostettaisiin niin kuin pystyy, joka on kaatunut maahan, että no niin Niall, no niin, meillä on tehtävä. Kyllä minä sen tiedän. Irti minusta. Mitä me teemme? Samaan aikaan uusi räjähdys kuuluu jostain ulkopuolelta muutaman kirkaisun kerran, ja pian sitä seuraa toinen. Ulkona on jotain tapahtumassa. Gustav lähtee juoksemaan ulos. Mennään ulos. Niall tulee perässä. Te ryntäätte ulos, ja riittääkö teidän havainnointi näkemään, mitä on tapahtumassa?
Gustav ei havainnoi, vaan hän keskittyy puhaltamaan omaan kotkapilliinsä. Ei riitä. Ei riitä. Pelgir. Ja samaan aikaan kun te saavutte ulos, valtava määrä höyryä ja savua löyhähtää teidän kasvoillenne, ja se tuo mukanaan sellaista outoa, kitkerää tuoksua, joka on teille täysin vierasta. Ja merikotkapillin vihellys rikkoo ilmaa ja pian höyryn läpi lehahtaa valtava kotka Gustavin harteille odottamaan seuraavaa hetkeä. Etsi. Ja kotka lähtee lehahtaa liitoon ja pienen hetken kuluttua te kuulette kirkaisun kauempaa, sitten toisen, sitten kolmannen. Seuratkaa kotkaa! Te lähdette juoksemaan ja päästyänne höyryn ja savun läpi te näette muutamia linnan kivisiä rakennuksia, jotka ovat sortuneet höyryyn. Muutamat liekit vielä tanssivat niiden pinnalla, mutta niiden ohi muurin korkealla harjalla te näette ruskean huppuviittaan pukeutuneen hahmon, joka juoksee viitta lepattaen takanaan, ja muutamat kruununkaartin jäsenet koittaa paniikissa tavoitella varsiousiaan, nuolia viheltelee hänen taakseen, mutta hän jatkaa juoksua portaille, jossa hän pääsisi muurin harjalta maahan asti kohti linnan porttia. Onko tässä ketään kaartilaisia vieressä, jolla olisi varsious kädessä? Huomaat kaksikin, jotka yrittävät ladata niitä. Anna tänne se! Kiskaiset varsiousen. Pystynkö ampumaan sitä kohdetta? Pystyt. Riittää. Ammut jousella viheltäen Haava. ja pian kohteen viitta siihen repeää jousen vasaman mentävä aukko ja hän horjahtaa, kaatuu portaisiin, onnistuu kompuroimaan jaloilleen ja näet vilahduksen kalpeista kasvoista ja vaaleista hiuksista ennen kuin huppu vedetään takaisin suojaksi ja huomaat, että hahmo alkaa kaivaa viitan alta jotain, mutta jatkaa yhä juoksua, mutta teillä on nyt mahdollisuus saavuttaa häntä. Niall yrittää määrittää, mihin hahmo voisi olla juoksemassa muuria ja reittiään pitkin. Riittääkö Nialin havainnointi? Ei riitä. On täysin mahdotonta vielä täysin tietää, mihin hän on suuntaamassa. Muurin porttien lähellä on yksi rakennuksen raunio, jonka seinä puuttuu täysin, joka voisi tarjota hyviä piilopaikkoja. Lisäksi portin toisella laidalla kohoaa vartiotorni, jonka portaikon ovi puuttuu myös taistelujen jäljiltä, joten paikkoja on monia. Kyse on siitä, ehdittekö te saada häntä kiinni. Gustav laukaisee varsioisen toisen kerran. Vyrmra! Ja uusi nuoli repii ilmaa ja tällä kertaa hän on kääntymässä ja kohottamassa jonkun, mikä näyttää kääröltä, mutta varsiousesi vasama niittaa sen läheiseen muurin reunaan hänen kätensä ulottuville, mutta isku saa hänet heittämään kuperkeikan maassa kaatuessaan ja pian hän kiskaisee päänsä ylös. Te näette elegantit kasvonpiirteet, jotka jokseenkin kotkamainen kyömynenä pilaa, takkuiset puolipitkät pehkot, joiden reunasta työntyy hieman suipponevat korvat. Te näette, että hänessä on ainakin haltijan verta ja kruununkaarti on lähestymässä häntä ja nyt teillä on vihdoin mahdollisuus saavuttaa hänet ja käydä taisteluun. Ja teillä on aloite, kun hän vielä hätäisesti katsoo käärön suuntaan. Elrid, mitä me teemme? Iskemme häneen. Eldrid ottaa ritsansa ja ampuu häntä kohti. Riittääkö? Ei onnistu. Ja ammut häntä kohti, hän väistää ketterästi syrjään, nyt huomaten teidät sinisissä takeissa, kun te kiidätte häntä kohti. Niall lähtee kiertämään. Hän menee ohi ja yrittää niin, ettei haltija huomaisi hänen lähestymistään. Riittääkö Nialin hiiviskely, et vielä tässä kohtaa pääse iskuetäisyydelle? Ei riitä.
siinä tapauksessa, kun lähdet kiertämään, niin hän kallistaa ikään kuin äänen kantauduttua korvaansa päätään ja olet päässyt iskuetäisyydelle tulevaa varten, mutta olet paljastunut. Ja seuraavaksi huomaatte, että kun hän on nähnyt Nialin kiertäneen jo lähelle ja Eltridin tulossa kohti, niin huomaatte, että hän syöksähtää kohti muuriin niitattua kääröä ja ellei teillä ole mahdollisuutta estää, hän näyttää siltä, että hän on pääsemässä sen luokse. Onko Gustav sillä niin tarpeeksi lähellä, että pääsee niin kuin suurin piirtein niin kuin lähitaisteluetäisyydelle? Jos Gustavin vahvuus riittää tuomaan hänet lähitaisteluetäisyydelle, niin sitten matka on pitkä. Riittää. Mutta Gustav on vahva. Pinkaiset nopeaan juoksuun. Sun lihakset alkaa särkeä ja lämmetä, kun sä pääset iskuetäisyydelle. Gustav heittää varsioisen maahan, ottaa ketjuruoskansa ja yrittää ketjuruoskalla lyödä siihen käteen, joka kurottelee siihen kääröön. Riittääkö raudoittamisesi osumaan? Ei riitä, mutta Gustav on raivostunut tälle tunkeilijalle, joka yritti tuhota hänet ja hänen ryhmänsä, joten hän puskee. Riittää, yes. Gustav, sä heilautat sun ketjuruoskan, tää käsi on tarttumassa tähän kääröön, mutta sä nykäiset sen ketjuruoskan puristavaan otteeseen, vedät tän hahmon täysin kääntymään itseäsi kohti ja huomaat pienen pelästyksen, joka hetken aikaa näkyy hänen vihreissä silmissään. Mutta samaan aikaan näet, että nopealla liikkeellä hän vetää toisen kätensä ja heittää kiiltävän veitsen kohti ketjuruoskaa yrittäen saada sen putoamaan. Hyökkäys onnistuu osumaan. Riittääkö Gustavin sorminäppäryys pitämään ruoskasta kiinni? Ei riitä. Ja ruoska kimpoaa Gustavin kädestä ja nyt tämä hahmo, tämä haltiaverinen, lähestyy jälleen kääröä. Aurelio. Aurelio koittaa käsivarsioisella ampua tätä kättä. Ei onnistu, mutta puskee vielä. Ja se onnistuu tehden syvän haavan. Samaan aikaan kun hänen kätensä lähestyy tätä kääröä, niin vasama Aurelion ketterästä kevyestä yhden käden varsiousesta singahtaa niittaamaan hänen kätensä verisenä aivan tämän käärön viereen. Hän parkaisee ja sitten hän päästää kovan terävän vihellyksen ja pian te huomaatte, että teidän ympäriltänne pistää ruskeissa huppuviitoissa 3 muuta hahmoa katoilta piileskelemästä, jotka nyt ryntäävät teidän selustaanne ja on seuraavan aloitteen aika. Se menee teille. Miten te toimitte? Nial on lähellä. Nial on lähellä. Alkuperäistä kohdetta. Hän ottaa rautamaskinsa ja yrittää lyödä sen tämän kohteen suuhun. Tämä kohde koittaa väistää Nialin yrityksen. Ja se riittää. Lähestyt rautamaskin kanssa, heität sen häntä kohden, mutta hän nappaa ketterästi kädellä kiinni, ohjaa kätesi syrjään saaden Nialin kaatumaan maahan ja samaan aikaan hän kiroaa Pelkirin raudoittajat. Gustav viheltää taas kerran kotkapilliinsä kutsuen kivinokkaa ja näyttää ilmaan merkin, joka tarkoittaa tartu ja osoittaa sitä kääröä. Riittääkö kivinokan sorminäppäryys, eli jalkojen näppäryys tässä kohtaa nappaamaan sen? Ei riitä. Lähestyessäsi, kivinokan lähestyessä paremminkin, niin tämä haltiaverinen riuhtaisee kätensä irti tämän Aurelion vasaman kera kirkaisten, mutta huitaisten verisellä kädellään niin, että melkein osuu kivinokan siipeen, joka saa hänet kohottamaan uudelleen itsensä ilmaan, mutta epäonnistuen tavoittamaan tätä itse kääröä. Ja samalla hetkellä nämä 3 muuta täältä ympäristöstä näyttävät ottavan lyhyet jouset ja yrittävät hyökätä tavoitellen
sekä Eltridiä että Aureliota, jotka näyttävät olevan menossa kohti tätä tilannetta vielä toimimatta. Vyrmra. Sekä Aurelio että Eltrid, te otatte haavan, kun nämä nuolet yhtäkkiä sivaltavat teidän kylkeä ja olkapäätä heidän ampuminaan, ja tämä kolmikko jatkaa lähestymistään teitä kohden. Nyt 2 heistä vaihtaa kiiltävät veitset käsiinsä valmiina. Eldrick tähtää ritsallaan lähintä lähestyjää. Eikä onnistu. Kun Ritsa lähestyy ja päästät irti, niin ketterästi näillä veitsillä hän lyö torjuen sen sivuun samantien Aurelio. Aurelio kohottaa käsivarsiousensa, häntä huimaa, mutta hän koettaa silti ampua tätä lähintä. Ei onnistu. Myös hän onnistuu ketterästi liukumaan tämän ammuksen alle, ja nyt 2 teidän kummankin lähistöllä on 1 näitä hopeisia veitsiä kannattelevia hyökkääjiä. Ja seuraavaksi tämä haltijaverinen, joka on saanut nyt riuhtaistua kätensä irti, tarttuu tähän hänen pitelemäänsä kääröön, vetää sen esiin ja katsoo Gustavia ja kuiskaa Ravas. Ja samaan aikaan kääröstä sinkoaa pieni kipinä, joka näyttää kieppuvan kuin ammuttuna kohti Gustavia. Gustav, riittääkö sun ketteryytesi väistämään, mitä ikinä sieltä on tulossa? Vyrmra. Hyppäät ketterästi syrjään, ikään kuin liukuen tämän kipinän alta, kun se vilahtaa aivan kasvojesi poikki ja räjähtää tulipalloksi takana olevaan rakennukseen. Varmasti, jos se olisi osunut, se olisi saattanut olla kohtalokas. Gustav samaan aikaan liukuen tämän taika-ammuksen ohi kierähtää ympäri maassa, vetää pitkämiekkänsä esiin ja koittaa irrottaa tämän henkilön pään. Riittääkö Gustavin hyökkäys tässä haasteessa? Ei riitä, mutta Gustav on todella pelästynyt tästä tilanteesta ja hänen adrenaliini vaan pumppaa ja hän puskee. Riittää. Ja Gustav, alat lähestyä tämän henkilön kaulaa miekkasi kanssa. Se on syvä haava. Ja onnistut vetämään siihen syvän haavan, joka ei aivan riitä katkaisemaan hänen päätään, mutta saa hänet haukkomaan happea. Veri roiskahtaa valtavassa kaaressa täplittäen maan ja hän kaatuu käärön kirvotessa käsistään kurlaten maahan, yrittäen rimpuilla ja peittää viitalla valtavaa verenvuotoa. Hän näyttää olevan todella henkihieverissä tällä hetkellä. Mutta sillä välin, kun näin tapahtuu, Aurelio ja Eltrid, teillä on täysi työ näiden 2 veitsien kanssa lähestyvän hyökkääjän kanssa, jotka onnistuvat hyökkäyksissään teihin. Aurelio koittaa väistää. Riittääkö Aurelion ketteryys? Riittää. Huimauksesta huolimatta onnistut syöksymään ketterästi syrjään, välttäen nämä veitset. Ja Eldrick torjuu miekallaan. Ja riittää. Te otatte nämä hyökkääjät vastaan kumpikin tyylillään. Aurelio syrjään hypänneenä, Eltrid pysäyttäen 2 tikaria hänen miekkansa lappeaan terään. Ja samaan aikaa tämä 3. jousella aikaisemmin ampunut hyökkääjä on syöksymässä tätä haavoittunutta johtajaa kohden ja viereen jäänyttä kääröä. Niall ottaa kiipeilykoukkunsa, heittää sen tätä lähestyvää henkilöä kohti ja yrittää kampata hänet. Riittääkö raudoittajan kykysi tähän yritykseen? Riittää. Saat koukun pyöräytettyä hänen jalkojensa ympäri, vedät ja tämä hahmo kaatuu, huppu lentää päästä paljastaen uudet haltijakorvat ja pitkät tummat letitetyt hiukset. Tämä maassa kamppaileva
johtajahahmo yrittää käyttää kaikki voimansa tyrehdyttääkseen verenvuotoa, pidentääkseen elämäänsä, mutta hän ei näytä tekevän siinä hyvää työtä. Hän näyttää kalpenevan teidän edessänne, pystymättä enää käymään minkäänlaista vastarintaa, mutta nämä 3 hahmoa ovat vielä teidän uhkana ja heillä on tällä kertaa aloite. Tämä kaatamasi henkilö ei ole enää uhka. Nämä 2 teidän kimppuun hyökkääjää yrittävät tehdä vielä uuden tilannearvion. He irtaantuvat ja syöksyvät kohti tätä haavoittunutta johtajaa ja kääröä. Yrittäen ja onnistuen toinen nappaa ikään kuin tällaiseen kantootteeseen tämän haavoittuneen johtajan, toinen kerää käärön nopeasti ja nyt tämä kaksikko näyttää siltä, että he yrittävät paeta. Mutta on teidän vuoronne. Kustavon lähitaisteluetäisyydellä nyt näistä henkilöistä. Hän yrittää edelleen käyttäen pitkämiekkansa katkaista sen käden, joka kantaa sitä kääröä. Näin tapahtuu, jos yrityksesi riittää. Se riittää. Ilman sen kummempia vedät miekkasi, viillät ja käsi katkeaa ja käärö tippuu maahan. Kuulet voihkaisun melkein niin kuin runollisella haltiakielellä, jonka jälkeen tämä hyökkääjä näyttää siltä, että hän yrittää paeta jättäen käärön maahan. Aurelio yrittää ampua sitä, joka kantaa tätä johtajaa, mutta ei onnistu. Nuoli menee pitkälle ja näyttää siltä, että Eltrid tai Nial, tämä saattaa olla teistä kiinni. Eldrid yrittää myös ritsallaan osua tähän johtajaa kantavaan. Ja Vyrmra, sä ammuttuasi muutaman kerran hutiin tietäen, että paljon on nyt susta kiinni, koska sulle on annettu johtajan titteli hetkellisesti tässä ryhmässä. Sä hengität syvään, keskityt, katsot kohti sitä takaraivoa, jännität ritsan, päästät irti ja pian kova kumahdus kaataa tämän kantavan hahmon selälleen niin, että tämä johtaja tippuu ja näyttää siltä, että kumpikin heistä ovat kaatuneet maahan pystymättä hetkeen huimaukseltaan liikkumaan ja muutama kruununkaartin jäsen syöksyy jo keihäät käsissään heitä pidättämään. Nial huutaa kaartilaisille seis! Ja juoksee kohti kaatunutta veitsi kädessään ja yrittää lyödä sen hänen niskansa läpi. Tämän haavoittuneen johtajan vai hänen alaisensa? Hänen alaisensa. Riittääkö veitsen käsittelyn taitosi? Ei riitä. Huomaat, että kun tulet veitsen kanssa, tämä henkilö tarttuu käteesi, alkaa rimpuilemaan ja samaan aikaan huomaat, että hän paljastaa toisen käärön itsensä taskusta ja koittaa toisella vapaalla kädellä edelleen pidätellen sinua saamaan sen esiin. Katsotaan, kumpaa aloite suosii häntä. Hän vetää sen käärön auki, kuiskaa Ravash ja huomaat, että äkkiä tikariisi leviää hehkuvan punainen valo, kun se kuumenee hehkuvaksi vain sekunneissa, mutta tämä voisi yllättää kenet tahansa muun, paitsi sinut. Riittääkö tahdonvoimasi vastustamaan tätä lumousta? Helposti. Keskität oman poltteen käsiisi, puristat tätä tikaria ja se hehku näyttää himmenevän, kun pakotat vieraan lämmön pois kädestäsi. Ja tämän jälkeen, jos haluat, huomaat, että sulla on mahdollisuus upottaa se tikari syvälle hänen kurkkuunsa. Teen sen. Ilman sen ihmeempiä painat sen sisälle ja se naksahtaa suoraan häneen ja verta yskäistään sun kasvoille, jonka jälkeen hänen silmänsä raukenevat kuolleena. Kruununkaarti tulee ympäröimään tässä kohtaa teitä, onnistuen saamaan kiinni jokaisen karkuun lähteneen hyökkääjän. Nämä ruskeisiin viittoihin sonnustautuneet henkilöt vaikuttavat kaikki olevan haltioita, jos ei kokonaan niin ainakin puoliksi, mutta heidän yrityksensä
on raudoittajien pysäyttämä. Ja siihen päätämme tämän luvun. Linnan vouti, järkälemäinen peikkonainen, laahustaa hieman ontuen paikalle. Te huomaatte, että hän tulee ehkä vähän turhankin lähelle teitä seisomaan, tuupeksien katsomaan näitä kiinniotettuja hyökkääjiä, joita tällä hetkellä yksi makaa kuolleena Nialin alla, toinen vieressä pidellen kaulaansa, tämä selkeästi heidän johtaja, joka näyttää niin kalpealta, että hän saattaa olla aivan viimeisillään, ja 2 on otettu kiinni ja laitetaan kaartin toimesta kahleisiin teidän ympärillä. Vouti kääntyy katsomaan Eltridiin. No, mitäs sitten näillä tehdään? Hyvää työtä hyökkäyksen pysäyttämisen kanssa. Siivottavaa sotkuahan tästä tulee. Kyllä me halutaan jututtaa näitä henkiin jääneitä. Me pistetään ne teille johonkin sopivaan paikkaan. Voitte seurata tosta paria kaveria. Meillä on täällä tyrmäkellari, jonne edes minuarien tuli ei ehtinyt, joten eiköhän nämä pelit pysy siellä ihan tallessa. Linnanvouti, ja pitäkää huoli siitä, että me olemme ensimmäisiä, jotka keskustelee näille vangeille. Pitäkää heidät erillään, että eivät keksi mitään tarinaa. Te voitte mennä heidän luokseen vaikka saman tien, kun me ollaan vaan saatu heidät erillisiin selleihin. Eipä siinä. Aurelio kyykistyy sen johtajan puoleen, katsoo Eldridia. Mitä me teemme hänelle? Onko hän vielä hengissä? Juuri, ei kovin kauan enää. Annetaan sen vuotoa kuiviin. Me voimme kysellä häntä. Hän tietää varmasti enemmän kuin nämä muut. Minusta meidän täytyy saada hänet pysymään hengissä. No niin. Aurelio rupeaa kaivamaan. Uskomatonta. Siteitä. Riittääkö Aurelion parantamisen taidot tässä kriittisessä tilassa? Riittää. Alat laittaa painetta ja sideharsoa oikeaan paikkaan ja pian hänen kaulan ympärillään on tämän verenvuodon tyrehdyttänyt side sekä muutamat rohdot mukana estämässä välitöntä kuolemaa. Joskin hän on hyvin heikossa kunnossa, mutta vaikuttaa siltä, että myös häntä voidaan jututtaa. Olikohan hänellä se maski päässä jo? Ei ollut vielä toistaiseksi. Nial, maski. Selvä. Ilomielin. Tumma, rautainen maski iskeytyy hänen kasvoihinsa, kouristaen ne otteeseensa kuin rautainen karhurauta. Ja huomaatte myös nyt, varsinkin kun Aurelio on avannut hänen vihertävää tunikaansa sitoakseen kaulaa paremmin, niin hänellä on kaulassa amuletti, puinen kiekko, johon on kaiverrettu vinoneliötä muistuttava riimu. Tunnistaako Aurelio tämän amuletin? Riittääkö Aurelion taianomaisten tieteiden tuntemus tunnistamaan sen? Aurelio käyttää taikuuden tutkia kykyään ja heittää edulla. Kyllä riittää. Riimu vaikuttaa olevan jonkinlaista suojaavaa taikuutta, mahdollisesti jotain sellaista, millä saadaan läpäistyä jokin hetkellinen taianomainen suoja, ikään kuin avain riimun muodossa. Gustav kerää ne kaikki muut kääröt, mitä niillä oli, ja pitää huolen, että kukaan ei yritä lipastaa niitä, varastaa niitä, ottaa omaan käyttöönsä. Kruunukaartilaiset antavat teille tilaa, koska pelkkä teidän sininen takki kertoo, että teidän kanssa ei tule ryttyillä, ja kääryt ovat sinun. Eldrid, miten sinun kasvosi voivat? Eivät ne tässä ole parantuneet, kyllä ne edelleen kirvelevät. Entä sinun? Ne ovat ihan kunnossa. Itse asiassa teidän kaikkien yllätykseksi te molemmat otitte, Eltrid ja Nial, aika ison iskun tästä tulesta, ja Eltridin kasvoilla näkyy sellaisia punertavan, lähestulkoon reunoista hiiltyneitä, ruman näköisiä palovammoja, joilla varmasti kestää aikansa parantua. Nial
pyyhkii kasvojaan, ikään kuin pyyhkien hieman nokea ja jotain yksittäisiä kivensiruja pois, vaan tuli ei ole jättänyt häneen haavaa. Minä onnistuin kääntämään pääni juuri ratkaisevalla hetkellä. Taisin säästää kauniit kasvoni. No, mutta nuo sinun arpesi vaan tekevät sinusta karismaattisemman näköisen. Taistelussa saa kukin jälkeä sen mukaan, kuinka hyvin siihen osallistuu. Hyvin sanottu. Gustav lähestyy tätä nyt raudoitettua, melkein vielä elävien kirjoissa olevaa vankia. Aurelius sujauttaa amuletin taskunsa. Näkeekö Gustav tämän? Riittääkö Aurelion sorminäppäryys, jos haluat, tekemään sen niin, että Gustav ei sitä huomaa? Antaa Gustavin nähdä. Okei. Gustav jatkaa vangin luokse. Kuulet vain pientä hengitystä rautamaskin läpi. Sinä varmasti tiedät, minne me olemme seuraavaksi menossa, kun noita sinun suippokorviasi katsoo. Joten nyt rehellisesti. Vastaa vaikka nyökkäämällä. Ja Gustav periaatteessa nostaa sitä vankia ja laittaa hänet katsomaan sitä vehreää korttelia. Onko heillä mitään tekemistä tämän asian kanssa? Ei. Me olemme se kipinä, joka sytyttää tulen. Meidän joukossa ovat heistä vain ne, jotka ymmärtävät, että tämä farssi on jatkunut jo tarpeeksi pitkään. Raudoittaja. Kuuleeko Nial tämän? Varmasti kuulee. Vai kipinä, joka sytyttää tulen? No, kokeillaanpa miten hyvin sinä palat. Nial ottaa soihdun, sytyttää sen. Nial, ei noin nopeasti. Me kuulustelemme vielä häntä. Selvä. Tämä kipinä, mistä se sai alkuperänsä? Se on saanut alkuperänsä siinä sodassa, minkä ihmiset ovat aloittaneet. Me olemme vain jatke, koska tuli ei ole sammunut. Meille on välitetty tietoa. Sellaista tietoa, joka riittää polttamaan Nameleonin moneen kertaan. Missä te muut olette? Missä on teidän tukikohtanne? Riittääkö Gustavin suostuttelu saamaan hänet laulamaan? Ei riitä. Miten sinä kehtaat? Miten sinä kehtaat kantaa meidän vertamme ja silti vuodattaa sitä? Sinä olet pahimman Pelgirin kiroama saasta. Elrid, tämä ei selvästikään enää anna meille uutta informaatiota. Mitä teemme hänelle? Joko minä saisin luvan. Celestil, kirotkoon tuollaiset Hyvä on. kansanpetturit. Nial ottaa soihtunsa ja sytyttää hänen vaatteensa tuleen. Minä vapautan nyt sinut. Hän näyttää kamppailevan vastaan sen verran, mitä pystyy, mutta liekit jatkavat ja jatkavat ja jatkavat, kunnes Gustavin on pakko irroittaa sillä. Juuri ennen kuin hän irroittaa, hän sanoo tälle haltijalle, että tämä on se hinta ja minä teen sen, mitä minun täytyy. Haltijaverta tai ei. Myrsky on tulossa. Myrsky, jota edes te ette voi pysäyttää. Ja sätkintä lakkaa. Sellainen etova, palaneen lihan haju alkaa täyttää tämän linnan pihan, saaden muutaman kaartilaisen pitelemään kasvojaan ja poistumaan paikalta. He ovat nähneet enemmän kuin tarpeeksi raudoittajista. Tämä on hyvä. Mitä seuraavaksi, ryhmänjohtaja? Lähdemme Tyrmään kuulustelemaan niitä muita.
Samalla kun nämä kaksi muuta ehkä lähtee etenemään, niin Gustav vetää Eldredin vähän taaemmas. Eldred, minä näin, että sinä epäröit. Tilanne oli kriittinen ja tiukka. Ja sinä olet tähän asti aina onnistunut silloin, kun sinulla on ollut merkitystä. Mutta tuon epäröinnin pitää loppua nyt. Olet oikeassa. Näytä minulle, että osaat olla raudoittaja. Näytä minulle, että osaat olla ryhmänjohtaja. Minä näytän. Saat nähdä. Saat vielä yhden mahdollisuuden. Olen sen arvoinen. Hyvä. Näytä tietä, ryhmänjohtaja. Te laskeudutte Eldredin johdattamana syvään kellariin ja sieltä kapeaan käytävään, jota vain muutama soihtu valaisee. Te näette ruostuneita kalteriristikoita vuoron perään ja te huomaatte, että toinen näistä vangeista on tutkittu ja kahlittu lähelle tämän käytävän ulko-ovea ja toinen aivan täysin tämän käytävän päätyyn niin, että ristikkokaltereista huolimatta he kuulisivat mahdollisimman vähän toisiaan. Heidät on tutkittu. Esille on laitettu kirjoitusvälineitä, kiiltäviä veitsiä, muutamat hopeakolikot. Ei mitään hirveästi merkille pantavaa, mutta he voivat kertoa itse kenties enemmän. Ja onko siellä jotain tekstiä, joka ei ole siis taikuuteen liittyvää, mutta jotain muuta tekstiä? Ei vaikuta olevan, että he olisivat kantaneet hirveästi muuta mukanaan, ehkä jopa syystä. Mutta nyt tämä mies ja nainen, molemmat täysiverisiä haltioita, kun olette näin tarkemmin heidät tarkistaneet itse selleihin katsomalla, niin he vaan ovat kädet kahlehdittuna selkään, pitkät hiukset juovikkaina, hikisillä ja hieman pelokkailla kasvoilla. Miten etenemme, ryhmänjohtaja? Kyselemme heiltä erikseen, mistä he ovat saaneet käskyt ja miksi he toimivat näin. Kyselemmekö kaikki yhdessä vai yksitellen? Minä voisin, jos sallit. Ole hyvä, Niel. Niel kävelee tämän kauimmaisena olevan luokse, ottaa veitsinsä esiin ja pitelee sitä kuin kynää sormissaan ja sanoo: minä osaan myös kirjoittaa erilaisia riimuja ja sinä näytät erittäin, miten sen sanoisi, kirjoitettavalta. Ja hän ottaa veitsensä ja painaa sen vangin rintakehää kohti ja tekee pienen, päästään keksimään riimukirjaimen. Sä huomaat, että tää haltijan mies koittaa vetäytyä niin taaksepäin, kun hän pääsee. Hänen pisamaiset kalpeat kasvonsa ovat entisestään kalpeammat ja hieman punertavat hiukset laineilevat aina rintakehälle asti, jonne tämä verta vuotava riimu on nyt piirretty. Mitä te haluatte? Kerro kaikki. Kuka on teidän johtajanne? Mistä te tulette? Ja mistä me löydämme hänet? Riittääkö Nialin suostuttelu edulla, koska hänellä on syytä olla suostuvaisella tuulella? Vyrmra. Hän näyttää, pelko ja kyyneleet nousevat hänen silmiinsä. Minä lähdin mukaan ainoastaan, koska siskoni Lindoes, jonka saitte myös kiinni, hän käski. Minä en halunnut lähteä niiden veljien matkaan. Toinen on Levreen. Hän oli meidän johtajanamme tässä iskussa. Minä en tiennyt täysin, mitä me teimme. Minä vain seurasin häntä. Hänellä on toinen veli Naevreen. Hän ei varmasti suostuisi tällaiseen iskuun. Me emme ole tehneet tällaista aikaisemmin. Meidän piti vain välittää kääröjä pois Nameleonista Satapurteen. Me vain välitimme, me vain kuljetimme niitä. Tämä on kaikki sen Levreenin vika. Se oli riitapukari. Se oli aina hankala. Aina halusi jotain suurta kapinaa.
Me vain halusimme olla kipinä, joka varjelee vanhaa tietoa. Ja tuo, mitä äsken kerroit, onko se todella kaikki, mitä tiedät? No, minä tiedän vielä jotain sellaista, mikä voisi olla teille suureksi hyödyksi. Kerro mutta toki. Voitko luvata, että jos kerron, niin voitteko te antaa minun päästä vapaaksi tai vaikka reilun oikeuden käydä toteen? Voi kyllä. Niall katsoo tätä haltiamiestä silmiin ja vilpittömästi sanoo, lupaan. Hyvä on. Minä kuulin, kun nämä 2 veljeä eivät oikeasti edes täysiverisiä kuin me puolihaltioita, Levren ja hänen veljensä Nav. No he väittelivät jostain Levrenin suunnitelmasta ja minua huolettaa, että hän on nyt laittanut sen kokoon, koska hän kehotti meidät tähän iskuun. Levren sanoi, että hän haluaa kipinälle uuden laivan, sen laivan tilalle, minkä kaarti ratsiassaan, tai no Levren hän sen tuhosi ja monia siinä mukana. Hän haluaa uuden laivan kaartilta, pakolaivan meille kipinälle, ja jos hän ei saa sitä, niin hän sanoo, että puolilta päivin räjähtää 1 riimu, auringon laskiessa toinen, ja niitä räjähtää 1, 2, 3 joka päivä ja joka yö niin kauan, kunnes hän on saanut haluamansa. Aivan. Siihen ei ole enää paljon aikaa siihen ensimmäiseen. Minä en tiedä, missä ne ovat, mutta minä en halunnut tätä en missään kohtaa. Minulla ei ole mitään teitä ihmisiä vastaan. Kiitos. Kiitos näistä tiedoista ja kiitos siitä, että kerroit kaiken niin, että mitään ei ole enää jäljellä. Ja Niall ottaa veitsen. Suu auki. Mitä? Suu auki. Mutta minä kerroin kaiken. Nimenomaan. Sen takia sinun ei tarvitse enää puhua. Ja tämän sanottuaan Niall menee lähelle, ottaa tätä haltiaa suusta kiinni ja leikkaa hänen kielensä poikki. Ja verinen kurlaus kaikuu teidän muiden korviin tällä käytävällä ja sätkivä kieli jää maahan Niallin poistuessa. Te olette saaneet selville ensimmäiset asiat kipinästä ja nyt te tiedätte, että kun te olette saapuneet aamulla tänne, niin 5:30 ja ensimmäisen riimun räjähdykseen ei ole enää paljon aikaa, mutta siitä me jatketaan seuraavalla kerralla.